Moikka moi vaan kaikille. Se on pitkään odotettu kesälomareissu edessä. Matka alkoi yöllä ja nyt olisi tavoite lähteä Kuusamoon ja katsotaan mitä siellä minua sitten odottaa. Ja kyllä tuntuu hyvältä nähdä nyt sitten Suomen kesää ja Lapin yöttömän yön aurinkoa. Tää on kyllä elämää. Tästä tulee mielenkiintoinen seikkailu. Pysyhän videon mukana ja katso mitä kaikkea tulee tapahtumaan. Itekään vielä tiedä, tää on aina kelien mukaan ja sitten näkee, että mistä sitä itsensä löytää. Tänään Jussina polttoaine on ainakin halpaa, koska diesel on vaan 1,699. Eli en muista taas milloin olisi ollut yhtä edullista dieseliä. ST1:llä tulee yleensä tankattua 1,699 ja laitetaan tankki täyteen. No niin, tämmönen hiljainen kansa tässä. No, aika mielenkiintoista settiä, kun nää on täällä seissyt ties kuinka kauan ja nää on täällä ympäri vuoden ulkona fiilistelemässä ja on ihan hauska nähtävyys. Vähän silleen pelottavan näköisiä jotkut, mut ehkä jos täällä pimeässä liikkuisi sitten syksyllä ja kuuvalossa ja tuuli kävis, niin olisi aika jännä. Joo, täällä on näitä tyyppejä aika hyvin. Täällä on monenlaista. Tää on niinku pelto täys. Näitä tuntuu riittävän ja matka on nyt taittunut yöstä asti ja tää on tosiaan ennen Kuusamoa sit tämmönen pysähdys ja hyvä on fiilis. Kesä kauneimmillaan, mikäs tässä kävellessä näiden paikkojen läpi. Ja kattokaa, täällä on tommonen Coca-Cola-paitakin. Hei Jeesus, on kyllä hauska. Tää on vähän design, niin pitäisköhän tänne joskus laittaa tämmönen Niko Laurila-huppari. Tähän olisi mainosta. Joo, nää vaan jatkuu tänne perälle asti. Tänään kamerana Hasselbladi. Se on ihan nice. Täällä on vähän mustaa osastoa. Onks nää niinku hautajaisiin menossa tai onks nää jotain kuolleiden vaatteita? Se on vähän niinku semmosia eri tyylikertoja. Mientä creepy meininkiä. Thank you.
tälle illalle lähden Taikabjörn nimiseen paikkaan karhuja kuvaamaan. Siellä pitäisi olla poikasia. Tää on hyvä reissualoitus lähteä karhuja tsekkaa. Ja en oo ennen ollut niinku keskikesällä, niin silleen eka kertaa ennen karhun poikaset kiinnostaa, niin Taikabjörnille nyt sitten tsekkaamaan, että mitä siellä tänään näkyisi. Toivotaan, että kelikin olisi kohillaan ja yli yön olisi tarkoitus olla siellä sitten tsekkaamassa. Ja mulla on tossa Nikonin 400mm 2.8 sisäänrakentulla telejatkeella tossa ekaa kertaa sitten käytössä, että en ole yhtään kuvaa siellä, sillä vielä ottanut, niin aika mielenkiintoista päästä tsekkaamaan, että millainen tää sitten unelmien linssi on tohon Nikonin Z9 ja kyllähän sit Z8kin sopii, niin katsotaan. Karhut viihtyy täällä upeissa rajamaisemissa Kuusamon lähistöllä ja on kyllä kaunis toi järvi, mikä tuolla näkyy. Onneksi on keli vielä kovilla. Täällä hiljaa ajaen rauhallisesti, turvallisesti ja katsotaan mikä meininki. Vielä on 6 kilometriä tästä matkaa Taikabjörnille. Kyllä, kyllä. Siellä on kyltti, missä lukee Taikabjörn Kuusamoa ja sinne on 1,6 kilsaa, niin sitten on perillä. Jes, eli tämmöiseen koppiin täällä nyt saavuttiin ja täällä on sitten paikan isäntä ja mitäs täällä tapahtuu? No täällä joo, katsotaan keskellä villiä luontoa, niin odotellaan vähän karhuja saapuvaksi ja mahdollisesti kotkia. Ja katsotaan mitä muutakin näkyy, joskus meillä käy ahma ja joskus susi. Mutta näin nyt kesän aikana niin ne karhut on niitä odotetuimpia ja todennäköisimpiä vieraita. Ja meillä on nyt karhujen kiima-aika menossa, niin karhut ei ihan niin noudata tällaisia perinteisiä aikatauluja, mitä ne normaalisti täällä noudattaa. Mutta tosiaan niin ollaan ihan keskellä villiä luontoa ja ihan itärajan pinnassa, että meillä on tullut noin 1,5 kilometriä tuohon naapurille matkaa. Ja tosiaan niin paikka on Kuusamossa ja Taikabjörn Kuusamo nimeltään. Että kyllä, siellä kannattaa käydä tutustumassa ja varmaan omaa retkiä. Eilen oli ilmeisesti tapahtumia ollut, niin eiköhän tänäänkin tapahdu. Kyllä, varmasti. Tänä vuonna on ollut hieno semmoinen pentukevät meneillään, että meillä liikkuu ihan uusia pentuja tältä vuodelta ja sitten liikkuu myöskin tämmöisiä viime vuoden niin sanottuja erauspentuja äiteineen. Että ja nythän sitten on näitä riustelupareja ollut liikkeellä kanssa. Ja täällä paidassakin ollaan vaan hienosti esillä, niin kyllä. Se on kyllä maaginen juttu. Ja että on tosiaan yöttämään yön aurinkoa sitten kanssa, niin sehän edesauttaa sitten mukavasti, että on valoa riittää. Nämä on hienompia nämä yöttämän yön karhun katselut sikäli, että on tapahtumia. Meillä on tietysti muitakin eläimiä käy välillä. On kettua ja hirveä ja tällaista. Aina jokainen ilta on vähän erilainen. Kyllä. Mutta nyt kun riittää valoa näinä hetkinä, niin on kiva, kun pystyy kuvaamaan sitten läpi vuorokauden. Niin ei lopu, vaikka ei olisi maailman nopeimmat linssitkään. Lopu valokaan sitä kesken. Ja nyt on tosiaan 400mm 2.8 tuossa ekaa kertaa nyt käytössä. Paketista otettu muutama päivä sitten. Niin jännä nähdä, mitä sillä nyt sitten saa aikaiseksi. Ja itellä viime kerta, kun olin kuvaa karhuja, niin oli ruskan sävyissä, niin nyt tämä kesävihreys on vähän erilaista. Kyllä, kyllä. Välistä jäi vielä ne talvikuvat haaveeksi, että olisi ollut makeata lunta ja karhuja. Mutta no meillä pääsee toukokuussa kuvaamaan karhuja lumella ja silloin on tosiaan paras hetki myöskin sille ahmalle, että ne kannattaa kyllä joskus tulla katsomaan. Että ehdottomasti. Kyllä. Ehdottomasti. Ei muuta kuin tervetuloa. Nythän tietää hyvän paikan täällä. No niin, se on jees. Sehän edesauttaa sitten. Kyllä.
Joo, me jatketaan täällä harjoituksia, vai miten se sanonta menee. Niin tuota, eiköhän me saada kohta pääesiintyjätkin paikalle. Kyllä. Ja hyvät on puitteet. Täällä kopissa on tota, kivat tuolit istuu ja hyvä kattokorkeus. Ei ole semmoinen matala. Ja välillä on niitä kauhukuvia niistä pressukopeista, niin tää on jotain huomattavasti parempaa. Joo, on tullut kerran nukuttua yö semmoisessa luontokuvauskopissa, jossa oli 5 senttiä vettä lattialla keskellä suota. Että se ei kuulosta mutta, niin kivalta. No ei, mutta täällä on ihan kiva olla. Ja jopa talvellakin ollaan välillä yötä täällä. Joo, varmaan. Pystyy yöpymään ja meillä on lämmittimet. Diesel-lämmitys tai kaasulämmitys on, joo. No niin, sehän on kätevä. Kyllä. Jäädään odottelemaan. Eli täältä näyttää sitten tää karhupaikka ulkoolta ja tosiaan nämä on tämmösiä tota, rakennelmia tuolla katollekin on välillä, kun on päässyt kuvaan ja täällä on sitten suojattu, ettei karhut sitten häiriinny, niin voi välillä käydä vähän raitista ilmaa ottamassa ja mä niin odotan, että sais semmosen pentukuvan kyllä otettua, se olisi niinku aivan unelma, siis niin paljon haluaisin, että semmonen toteutuu ja saa nähdä, miten käy. Kuulemma 9 on tapahtunut eilenkin ja siihen ei ole enää pitkä aika. Tänne laitoin nyt Sonyn A9-3 ja kustaaminen F4 ja tässä on Nikonin Z9 ja 400mm 2.8. Ja tässä on kulmaus, missä päivystetään. Niin. Tosta olisi kiva semmonen vähän metsikköinen kuva ja sitten jos sais tuolta poimittua ja valo paranee koko ajan ja tästä näkee tosiaan tonne Venäjän puolelle asti. Tuntia tuli oltua kuvaamassa karhuja ja saaliina on 7000 kuvaa videopätkiä ja pääsette tässä V-logissa kanssa näkemään. Ja kiitos tosiaan paikan omistajalle ja suosittelen tänne Taikabieriin tulemaan, jos haluat karhuja nähdä ja kuvata. Täällä palvelu toimii ja asiakaspalvelu on erittäin hyvä. Kyllä, suosittelen. Jos te olette miettineet, miltä karhu kojussa näyttää, niin tässä on teille esittely. Täällä on tosiaan tässä on vähän tämmöiset bussin penkit, missä istutaan ja tuossa voi sitten lepäillä kans välillä, jos tässä yli yön retkissä sitten alkaa tosi paljon väsyttää ja täältä sitten tosiaan otetaan niinku ales ja sitten avataan ja tota, sitten kun toi on auki, niin tohon syötetään kamera ja näitä paikkoja. Se on tollanen pienempi aukko sitten, missä sitten hajuja ja tuoksuja ja muuta sinne karhuille. Ihan hauska.
Hyvää huomenta täältä Kuusamosta ja on täältä nyt herännyt ja on sateinen, niin oli ihan hyvä sitten nukkua ja nyt meidän aamupalalle syömään burgeria, ai että terveellistä, tonne Are You Okay eli ruokburgeriin ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan, odottelen että aurinko olisi illalla ja yhdettä mä nyön herkkua sitten. Siistin näköistä aina olla tällä rukallakin. Sitten vähän rukastoreja shoppailla, jos siellä olisi mitään. No niin, tilasin tommosen Kuusamon burgerin ja saan nähdä miltä sitten maistuu. Ja kokista kylkeen tähän loistava aamu. Ja tunnelma on ihan nätti. No niin, burgeri saapui ja hyvältähän se näyttää. Täytyy katsoa, miltä se sitten vielä maistuu, mutta ihan hauskan oloinen. Burgeri toimi hyvin ja maistui hyvältä. Ehkä 3/5 voisi olla. Ja matka jatkuu. Millaista riisitunturilla on kesällä? Sehän on lähettävä katsomaan ja kokemaan, että miltä siellä näyttää. Taivas onneksi vähän repeilee sateen jälkeen ja mersu komeilee siellä taustalla, niin saa nähdä, millaista ruutua saa aikaiseksi. Ja sitten riisille katsomaan, miltä siellä näyttää nyt kesällä. Ja pidetään peukkuja. Tää käy samaan vähän niin kuin aamuliikunnasta. Jos tuutte joskus Kuusamoon ja haluatte varata retken tänne riisitunturille talvella, niin visitriisitunturi.com. Sieltä löytyy meikäläisen vetämä kuvausretki tänne riisille. Ja se on tosiaan talvikauden 2025 uutuuspalvelu. Sekin on nyt sitten paljastettu teille arvon seuraajat. Lisäksi löytyy visitkorouama.com, jos sinne mielit. Mutta katsotaan millainen tää on kesäasussaan. Aika todella hiljainen ainakin. Ei ihmisiä ole tullut yhtäkään vasta. Tässä muistaa aina talvella, kun on lunta ja silloin noi puut on ihan mielettömiä tykkypuita. Tällä hetkellä vähän harmaampi. No niin, huippu saavutettu. Ja tältä täällä näyttää tämmöisessä kesäkelissä. Nyt ymmärtää paljon miksi jotkut puut on tolleen jännisti muotoutuneena itse, kun niissä ei ole lumipeitettä, niin näkee ton muodon eri tavalla. Tää on aika mukava kansallismaisema. Ympäristö on hieno. Nyt mulla on Nikoni tässä mukana. On kaunista. On tää kyllä.
Hieno. No niin, täällä on kyllä sielu lepää, on kaunista maisemaa, ei voi muuta sanoa. Me like. Kaunis aamu ja aurinko tosiaan kello 1 paistaa jo tälleen, että nousee tuolta horisontista mukavasti, eli täällä ne yöttömät yöt on kauniita. Ja voi olla, että se vielä vähän tippuu, mutta tota on niin alas leipä, kun olisi lopulta aurinko lasku. Sielu lepää Inarissa ja se Vesuloidikin sen takia täällä mukavia biisejä lauleskellut, kun sai näistä inspiraatiota. Luonto on kaunis ja aina se yllättää. Ja tosiaan eilen tuli oltua karhukojuilla ja siellä sitten karhunpoikaset näyttäytyi, pienet, oli niin sanottu työvoitto, koska piti sitten pari retkeä tehdä sinne, jotta pääsi karhujen maailmaan. Ja Taika BR Kuusamosta hoiti kyllä kaiken niin mallikkaasti, että aivan iso hatunnosto ja 10 pistettä siitä palvelusta. Täällä on ihmiset leiriytynyt tänne levähdyspaikkaan. Mä tässä koitan hakea inspistä, jos keksis, että mitä kannattaa ikuistaa nyt tässä valossa. Joku nukkuu auton peräkorvassakin. Tosin nyt on ulkona vaan 10 astetta, ei siinä.
päivälläkin oli jotain 16, ettei ole silleen niin helle keli, mutta mä tykkään tää kyllä taas yksi huikea kokemus tääkin juhannus. Hyvää huomenta Inarista. Olen lähdössä etsimään pöllöä, kuulipinkkiä, että mistä löytyy, se katsotaan miten käy. Juhannusaatto on taas viikko mennyt nopeasti ja kivoja kuvia tullut. Eilen yöllä oli ihan kiva sumu ja yöttömän yön aurinko vähän ja joutsen ja tuli sitten löydettyä ja ikuistettua. Ja on tää matkailuautoelämä aika todella siistii. Tämmönen vapaus vaihtaa lokaatioa, aikataulut on ihan mitä vaan ja ei oo mistään riippuvainen, niin tää on kyllä todellista niinku vapautta ja kyllä niinku suosittelen kaikille tämmöstä elämää. Onneksi ei vettä sentään sadaa nyt, että on niinku pilvistä kyllä, mutta vesisade ei olisi kiva. Kyllä, kivaa päivää myös sinne ruudun toiselle puolelle, milloin ikinä sit katotkaan ja pysyään, katohan video loppuun asti.
Suomen pohjoisin kunta Utsjoki saavutettu ja tässä on sitten vähän tuommoista saamelaista perinnettä. Siellä on vähän paattia ja tuommoista ja olisi tämmöinen näköalapaikka tänne Omeelle sillalle ja Norjaan tuossa toisella puolella. Tuli ajettu hienoa tiepätkää ja tää Suomen puolella ja näette siitä klippiä videolla ja pöllö ei löytynyt aikaisemmin aamulla. Ei ole aina niin helppoa. Sitten kävi vähän noita vesilintuja kattomassa, jos löytyis se muutama kuvan sain. Ja nyt on nuo nuorkamme sitten tähtäimessä. Vettä sataa. Plus 10 astetta. Juhannus. Kuulostaa ihan juhannukselta, ei voi muuta sanoa. Kuinkas moni on täällä? Millinen sylissä ja pöllöjahdissa, porojahdissa odottamassa, että näkyisi jotain täällä pilvisessä kelissä Nuorgamissa ja saa nähdä Kulmankin järvi tuossa vierellä ja saa olla kyllä katse tiukkana, että milloin joku eläin tai muu kiva jutska näkyisi. Vähän noita vaivaiskoivuja oli kiva kuvata tai niitä, kun niissä oli just tullut vähän vihreyttä uutta, niin se on vähän niinku semmoinen kevät fiilis melkein. On kyllä nice. Aivan huikea tiepätkä tuli ajettu tänne Hamningsbergiin ja näette siitä droneklippejä. Tuulinen oli keli ja pientä sateita, mutta silti tuli lenneltyä. Täällä tosiaan toivossa, että näkis villieläimiä ja tässä matkalla kävi aikamoinen säkä, että naali ilmestyi yhtäkkiä tielle ja jäi hetkeksi poseeraamaan ja sain siitä vähän videota ja valokuvaa, niin aika mukava. Kattokaa arvon seuraajat vähän näitä kallioiden muotoja ja mitä täältä Norjasta löytyy. Tää tie on siis aivan mieletön maisematie. Tässä on monenlaista kallion muodostumaa. Ja on semmoista tyylipikästä fiilistä. Voi sanoa, että tää kyllä menee taas yksi hienoimmista tienpätkistä. Vähän voisi sanoa silleen, että kuussa ajelisit on vähän tämmösiä kraatereita tai jotain sen tyylistä. Tässä on aika makea, kun on meri pauhaa vierellä. Tie on kapea ja välillä on ihan silleen, että tosta kun ajaisi, niin auto on sentinen. Täällä ei mitään kaiteita tehty. Tää on vaan yksi silleen kaistana ja sitten on noin väistöpaikat tietysti. Sitten tää menee tämmösten makeiden kallio tavallaan leikkausten läpi, että kalliotta molemmilla puolin seinäminä ja sitten aina jännää, että tuleeko joku vastaan sitten sieltä.
puoli nätti ja vaan niinku odottelee, että mihin seuraava kulma sitten vien. Tästäkin mennään. On tästä vaan fiilistä. Tässä kun ajelee 450, niin tuntuu ihan passelilta, että sitten on pidempi suora ja sitten tässä ihailee koko ajan maisemia. Ja kello on nyt 5 aamulla juhannuspäivänä. Aika hiljaiselta tuntuu oleva liikenne. Ei paljon mitään tapahdu. Voisiko tää olla yksi Pohjois-Norjan upeimmista tienpätkistä? Hyppääpä mukaan tälleen katsomaan, miltä tää näyttää. Eli tässä näkee, että on tosi paljon tämmöstä kalliomuodostumaa. On tiukkaa eli vähän niinku tympikkäämpää. Yksikaistainen makee tie, meri upeasti pauhaa tuossa vierellä. Voin sanoa, että on monenlaista villieläintä täällä liikkeellä ja merikotkia ja valaita. Kaikki on näkynyt, lampaita ja monenmoista. Sitten mun mielestä yksi makeimmista kohdista, kun menee tänne päin, niin on tää, missä mennään nyt kahden sitten tämmösen niinku kallion välissä. Ja tosiaan varovaisesti kun ajaa, niin hyvin tää pärjää, ettei edes näe aina tonne kulman taakse. Tässä kun mennään, niin on tosi makea tommoset niinku terävää kallioa. Sitten nähdään tuolla, että tää niinku nousee tää tie hienosti. Samaa voi nähdä näin kesäkuussa luntakin tuolla ylhäällä. Ja sitten kun tästä mennään ylöspäin, niin tässä on semmoista kivaa nousemista. Oikein tuntee, kun tuulen puskat nappaa paremmin autoon kiinni. Tää varmaan talvella olisi tosi mielenkiintoinen. Tykkään tosi paljon siitä, ettei mitään kaiteita tai muuta turhaa. Että on niinku tää tie sulautuu hienosti tähän kallion maailmaan ja sitten siitä täältä noustaan sitten ylöspäin siitä näkee, että on aika mukava nousu ja sieltä ja sitten jatkaa vielä nousuun huipulle tommonen tosi makea merimaisema tuolla taustalla ja tästä vaan painaa sitten ylös vaan ja sitten onkin korkein kohta ja sitten sieltä on kaste alempi, mutta alaspäin meneminen, mutta toi oli omasta mielestään tosi semmonen niinku jotain semmoista graafisemmalla keuhta semmoista kunnon kiveä ja se kyllä toimii. Täällä on tosiaan lunta sitten enemmän. Joo, sellainen tienpätkä. Laita kommenttiin, mitä tykkäsit. Mä ainakin aion tulla tänne uudestaankin joskus fiilailemaan. Ja on kiva nähdä aina erilaisia. Jos sulla on joku tienpätkä, mitä voit suositella, niin pistähän viestiin, niin mielellään lähden testaa. Tästä nyt kun ajaa tonne takaisinpäin, niin näkee että tommonen kunnon meri tässä tietä sitten kaunistaa tässä. Että tässä on vähän sellainen fiilis, että mihin tästä mennään. Että tosta on aikamoinen pudotus, jos jostain syystä tapahtuisi jotain, että olisi liukasta, niin sitten päätyisi suoraan tonne. Eli saa kyllä olla tarkkana kun ajelee.
Vardou eli Vuorei, ja olisiko ollut suomeksi nimi, niin sinne. Sinne, ja reitti menee tuolta meren alta, eli tuolla on, näkyy se. Hyvää huomenta vähän tuulisemmista maisemista. Täällä meillä on losis käy. Tästä siellä näkee tuonne Pornojen saarelle. Ja tässä on tämmöset mielenkiintoiset kukkelit kattelemassa, mitä tapahtuu. Ja aika makee. Luulen, että tänään ei ole noita venematkoja tonne, koska on aika varmaan 13-15 metriä tässä tuuli, kun puuskat. Tässä on tämmönen. Kesäkeli tässä. Ai että. Turvassa. No mutta oikein hyvää iltaa arvon seuraajat. Nyt ois rullakiviranta vuorossa. Koska täällä paistui aurinko, niin kevyt tommonen 3 tuntia per suunta ajelu, jotta pääsee kattoo sitä rullakivirantaa aikaa kertaa. Ja tosiaan kuvat vaikuttaa lupaavilta ja polku lähtee tosta ja sinne siis. Polku alkaa tämmöisestä koivikkotyylisestä ja aurinko on seurana. Ja tonne ylöspäin suunta käy. On tää ikoni kaulassa ja kovat odotukset, että sais pari nättiä kuvaa. Katsotaan miten käy. Sehän matka etenee. Valitettavasti aurinko meni pilveen. Mutta tonne jatkuu reitti. Norjalaiset laittaa, että lyhyt ja helppo reitti, mutta kyllä tässäkin aikaa menee. Ja jos tää olisi märkäsateinen keli, niin kyllähän senkin olisi vähän liukkautta. Mutta vielä ei ole kivi näkynyt. Kohta varmasti tapahtuu ja saa nähdä, miten kuvaaja innostuu. Aika kiva, jos sais pari hyvää fotoa. Tai miten ne norjalaiset kutsuu valokuvia. Kyllä. Mä otin reppuun Hasselbladin, sit mulla on tää Nikoni. Sit mulla on parikymmentä millilistä, 270-70-200. Eiköhän sillä pärjäällä.
pikkuretki alustaa ja katsotaan millainen maisema tästäkin näkyy. Onhan nää aina kauniita sieltä ja joskin näkyy jo kivaa kiveä rannassa. Sitten mennään. Varmaan rullakiviranta lähenee, alkaa ole tämmöstä kiveä näkyvissä. Aika nättiä. Ehkä se on jossain kulman takana. Joo, en oo karttaa vittinyt katella, että paljon on matkaa. Oi, oi, kattokaa noin maisemat. On kyllä vimosen päällä. Täällä on ilmeisesti rullakiviranta. Täällä se omassa paratiisissa komeilee. Kyllä on nätin näköistä. Kattokaa nyt, siinä on rullakivi. Niitä on eri värisiä, erilaisia. Aika hauska. Tuolla on koko ranta täys, niitä ei muuta kuin sinne katsomaan. Rullakiviranta. Luovtat Rullestein fjärä. Täällä on kyltti, että ollaan oikeaan paikkaan saavuttu. Ja täällä on oikein lapsille tehty pieni leikkipaikka ja täällä on sitten kivi ja ranta aivan täys. Kaikki on semmosia tosi niinku siloutuneita, tosi semmosia pehmeitä niinku vau. Wow. Voin kuvitella, että on liukkaita, jos olisi sadekeli. Sitten ne rantaan kattomaan. Täällä mä oon Hasselikourassa ja takana on rullakivirantaa. Kyllä, suosittelen tänne tulemaan. Kamerana on tämmönen Hasselblad 25mm laajis. Ja kyllä voin sanoa, että kuvista tulee tosi hyvin. Kaikki niin kuin värit piirtyy ihanasti tällä vehkeellä. Yhteistyössä Fimeco ja Hasselblad. Kuunnelkaa kuohua ja ihanaa ääntä, kun täällä rannalla kävelee. Ne kivet vähän niin kuin latautuu tuonne aaltojen mukana. Kyllä kelpaa. Kaunis on tausta, nyt on vähän valoa ilmassa ja ai että. On nättiä. Sieltä tulee aaltoja. Utsaa kiviä. Tää me vaan kävelen mukavasti rannalla. Aika maan mainio paikka. Tuolla maailma on kaunis ja täynnä seikkaa, mutta ei voi muuta sanoa. Kiitos tosiaan Pesperavan kanssa tästä hyvästä yhteistyöstä, mitä on tässä tehty. Ja on mukava seikkailla Haimerilla sitten täällä. Ja neliveto on palvelut taas hyvin mukaisilla teilläkin. Ja tästä vähän kuvaa syntyy varmaan Instafeedissä, näette sitten näitäkin sitten teoksia. Täältä tosiaan saa aika kivaa värimaailmaa. Pitää löytää vaan ne parhaimmat, mitä on. Ja tää on aika vähän niinku, tää voi olla vähän niinku Islanti-fiilis tässä rannalla. Nää on kyllä mielenkiintoisia kiviä. Tämmönen kiven dropina voisi olla vaikka soittoäänä näin, jos yhtään huono sekään. Tossa meri pauhaa vierellä ja on keskiyön yöttömän yön taikaa. Kyllä. Miltä nämä pienet kivet sitten tuntuu kädessä, niin kokeillaanpa. Sieltä vähän otetaan. Niin kuin tosi makeita.
pehmeitä, eri värisiä. Hyvä fiilis. Mä oon niinku hioutunut ihan täysi. Kyllä, poikki. Eli jos liikut täällä päin, niin tuu ihmees tänne rullakivirannalle. Nuorikamista ei oo pitkä matka tänne. Itellä oli nyt tuolta Vuoreijasta tänne tämmönen ilta-ajelu, joka menee kyllä aika pitkäks, mutta koska palaan vielä Vuoreijaa, että huomioon kuvaukset siellä. Mutta joo. Huomiseen taas, jos ei tuu tässä lisää klippiä tallustellessa. Oikein hyvää huomenta pilviseltä Vuoreijalta. Täältä sitten matka lähtee tonne Hornoijaan katsomaan millaista lintua sieltä löytyisi. Tämmöstä rippenettä odottelen saapuvaksi, niin katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Siinä muutama jonottamassa kanssa tonne. Pipon sai laittaa päähän ja hanskat. On se sen verran viileä. Kuljetus Hornoijalle saapuu. Sieltä tulee tämmönen rippuvene. Ei ekan porukan siihen on päässyt vielä, mutta nyt tokan porukan kyydillä. Siinä se kaartaa netisti. Ja kohti hienosti tulee ja lippiä siitä. Näyttää aika hyvältä. Siihen saapu kyyti 400 tossa ja sit sinne varmaan pitäisi nousta nyt paljon kyytiin. On taas tämmönen etummainen paikka, niin pääsee hyvin. Sit lähdetään matkaa ja tosi makkeen näköinen tää kaupunki, tässä on jotain niin karua. Spesiaali. Vaatuna siitä sitten mennään. Tosiaan noin rantakallio seinämät tuolla on aivan täysin isoja, että siellä niitä istuu. Yeah.
Ääni on jo mukava. Pääsemme rantautumaan. Hyvin tämä. Sinne tosiaan kävelemään ja katsomaan nestoja. Lunna ja kuvaamassa nyt täällä paraatipaikalla ja tossa näkyy tota niinpä mukavasti. On kyllä aina yhtä kauniita ja suloisia. Ja tossa tosiaan majakka. Aika makea sekin. Ja muita kuvaajia. Kaunis meri. Tosta ne sitten lähtee aina hakemaan ruokaa ja poikasia. Varmaan tässä kesällä alkaa olemaan.
makeeta tietä vetää täällä taas kallioiden välissä. Ai että tähän jää koukkuun. Tää on niin siistiä ja niin erilaista kuin missään muualla lähimaastossa tämmöstä. Kun on kiveää ja sitten tää tadista vaan ajelee nätskästi. On kyllä very nice, very nice. Hyvää huomenta täältä Eekkeroi Lintusaarelta. 800 millinen kädessä. Aurinko paistaa. Nyt on maanantai. Tähän on mukava viikon aloitus. Mä lähden kattoo, että mitä tuot löytyy. Altu jää tonne parkkiin ja sitten fiilistelemään. Täältä löytyy nyt sitten pikkukajavaa. Nyt tuolta alhaalta kiivän ylös. Ja huipulla kävelemässä. Pikku nousu. Kyllä muitakin. Joo. Näyttää olevan tämmönen maamerkki ja jotkut on tehnyt siihen maan nimensä sitten. Toksi. Tuolla on ihan selvästi sateet tulossa ja täältä jos katsoo, niin voi nähdä Venäjälle asti ja Kirkkoniemi ja noi Norjan puolelle niin painottuu varmaan johonkin tohon kohtaan. Mut joo. Eikä se muuta kuin käveltävä takaisin täältä. On vilponen tuuli täällä kärjessä. Ei voi siksi pysähtyä niin kauaksi aikaa. Ei muuta kuin matkaa. Haimeri Mersu kuljetti taas perille ja täällä on Sture Målvik. Täällä on tämmöstä. Joku vanhanaikainen mesta ilmeisesti. Tyylikästä rantaa. Miltä näyttää täällä yhdessä pohjoisimmista kylistä kans? Tässä on taloja mukavasti tien vierellä ja vähän semmonen kalastaja kyläfiilis tässäkin. On ihan makea tie, mikä tänne johtaa ja sitten täällä on vähän tämmösiä samantyylisiä taloja eri värisinä, eli niissä on aika korkea kans toi yläkerta, et sit niistä tulee aika tommonen niinku kapea korkea fiilis, vähän erilaista kuin Suomessa. Ja lähes kaikissa taloissa on niinku tossa yläkerta samaan kaavaan rakennettu. Katon malli on osassa kanssa aika tommonen A-kirjaimainen, eli aika jyrkkä. Jyrkkä, kun on Suomessa tottunut näkeä paljon loivempia. Niin kuin esimerkiksi tässä, niin on aika jyrkkä. Odottelin yöksi tulevan ihanaa aurinkoa, niin sitten täällä maisematietä pitkiä toivottavasti saa kivoja kuvia. Sitten täällä on jotain näitä kalatehtaita mukavasti. Millainen on sitten paikallinen tämmönen
kyläkauppa. Se on aika hiljainen ja mitään niinku paistopisteen hirveesti ei mitään tarjolla, jos haluais syödä tuolla olisi tommoista. Katsotaan mitä tää löytyy. Toi on yks mun suosikes, tämmönen Lofoten laksi, niin se lähtee matkaan. Joo, kaupasta lähti vähän juotavaa, vähän lihaa ja tietysti se Lofoten lohi, niin baari oli sellainen. Se on aika palata Suomeen. Nuorgam on kohta edessä, raja lähenee. Oli kyllä perjantaina ylitin tän rajan, niin oli kyllä mielenkiintoiset päivät ja unohtumattomat kokemukset. Kattokaa, niin tässä on Suomi, Finlandi ja tähän päättyy Norjan keltainen keskiviiva samalla. Näin. Sitten on Suomessa. Suomen pohjoisin lomakeskus ja Utsjoki Lappi alkoi tästä. Niin no niin, Utsjoen kirkkotuvat. Nää on ihan mielenkiintoiset. Aamu viiden aikaa. Täällä on kyllä hiljasta, ei muita näy. Pikkasen alkaa jo väsittää, että jos pääsis vaikka nukkumaankin. Täällä on joku kahvila. Mä oon niin erilainen nyt kuin talvella, kun täällä pääsee hyvin liikkumaan. Tuolla on ihan makeita rakennuksia. Tässä on kirkko on tuolla taustalla. Täällä on käsitöitä.
Mielenkiintoinen. Sitten tässä on näitä rakennuksia. Täytyypä näistä ottaa kuvia. Ja sitten sen jälkeen ajella johonkin nukkumaan vois mennä. Mutta tässä jo näkee, millaiset nämä tuvat on. Aika makea hirsi. Pintaa ja kurkataanpa tänne aleskiin. No niin. Tuoksuu vähän niinku semmonen puu ja terva. Turvekammi. Mitäs täältä löytyy? Täällä on tämmönen mesta. Makeet seinämät ja kaikki. No joo, mutta sellaista. Utsioen kirkko tota makee. Makee omassa luokassaan ja katsotaan vähän historiaa, mitä tässä on. Niin, arkkitehti suunnitteli rakennustyöt aloitettu 1250 ja 1853 valmistui. Tässä on kuva 1902 vuodelta museoviraston kokoelmasta. No niin, saavuin tänne Inariin ja nyt ajattelin lähteä sitten tuohon risteilyllä, koska ei ole koskaan aiemmin tullut oltua, niin pitäähän se kerran kokea. Tämmönen Inari kolmonen on toi paatti. Mitä se lähtee kuvaamaan? Hyviä maisemia. Noin hienot kamerat ja vehkeet. No kiitos, kiitos. Saavutaan paattiin. Vesi on puhdasta ja kauniin raikasta. Hauska puolipilvinen keli ja onneksi ei ole vesisadetta. Risteily tehty ja mukavaa oli. Sinne jää paatti taakse ja uudet seikkailut kutsuu taas. Kokemusta rikkaampi ja muutama kiva kuva tuli tietysti tallennettua. Pakollinen nähtävyys. Täällä on siida tämmönen. Onko tämä nyt saamelaismuseo, ja tämä on valittu vuoden museoksi, jos muistan oikein. Niin onhan se pakko käydä tsekkaa, millaista siellä on. Ja näköjään täällä on niinku kaukaa tullut kans porukkaa ja parkkipaikka on aika täys. Joo, Euroopan museo, vuoden museo 2024. Onko toivottavasti käynyt, tässä on saksalaisiakin tullut tänne asti. Tykkään, kun on mustaa pohjaväri bussissa, se on aina paras. Täällä on ihan outo, kun on niin lämmin keli, kun on nyt tottunut siihen jäämeren kylmyyteen. Joo, tästä lähtee kierros siidaan. Katsotaan, mitä se pitää sisällään. Täällä on varmaan hieno shoppikin ja kaikenlaista. Näköjään vähän jonoa sitten tonne lippujen myyntiin tonne kun siitä shoppii. No niin, museokierros starttaa ja täältä kakkoskerroksesta kuulemma löytyy päänäyttelyt ja vaihtuvat näyttelyt. Ja mä lähden tsekkaa ja tänsä kulmaa saa kuvata ilman salamaa, niin mä otin Hasselbladin mukaan ja sitten kattoo ja vähän tuli jo shoppailtua tosta
museokaupasta sitten tuliaisia. No niin, täällä on ensimmäinen, täällä on kansallispukuja selkeästi sitten, ja täällä on tyylikäs hieno saamelaista perinnettä. Aika kiva. Joo, lippu tänne oli 15 €. Taas eli löytyy Koltan saamea, Inarin saamea, Pohjois-saamea, erilaisia kieliä. Jääkausi alkoi 2,6 miljoonaa vuotta sitten. Mielenkiintoisia esineitä. Siinä kunnon mammutti. Täällä on erilaisia kivi. Matskuja. Siellä on räppiä saameksi. Aika makeita. Täällä on jääkauden jälkeinen lämpökausi, tuleva ennustamisen vaikeus, vaan metsää. Täällä on kerrottu vaatteista, mitä hän käytti, ja ilmeisesti poroa talliautolien päällä. Ja sitten lisää näitä historiallisia esineitä. Aika makea kotka. Oi, oi, makea siinä on hieno pelle. Siinä on karhun poikaset. Tää on kyllä hieno. Monenlaista esinettä. Purinaali. Siinä viitosvalkoisessa värityksessä. Tuossa on se, minkä mä näin, että siinä oli tommonen kiva valko tumma. Makeat äänimaailmat kans täällä, ja tosi hienosti tehty. Tehty kokemus kyllä. Tässä on vähän kaloja, mitä täällä näkyy. Aika siistiä. Sitten kun tää kävelee, niin näkee millaista on niinku maaperä. Uskon väriä, ja tollaista sitten on sitä odotellessa. Usko on kyllä upea. Toi värimaailma on mun yksi suosikeista ihan ylivoimaisesti. Okei,
tuosta. Se näyttää kyllä hienolta vauhdilla. Saattaa. Ja... Tosi hyvä tietämys. Vahvu. Luonto on kyllä paras, mitä voi olla. Kattakaa mitä lohia. Tässä on kyttyrälohi, se on se, mistä ei vissiin tykätä kovin paljon. Erilaisia kasveja. Mielenkiintoinen kattaus. Remontulat taivaalla. Remontulat mainittu. Täällä on sitten erilaisia videoita pyörimässä, missä näkee millaisia on saamelaiset tapahtumat. Tää on aika hieno tässä, kun on tämmönen porokuva ja perinteinen maisema. Ai että nää on niinku makeita nää rakennelmat. Nää on vähän niinku tämmösiä tervattuja hienoja. Tääkin rakennus on tosi hieno. Mahtavaa, että nää on säilynyt ja hirsirakennus on kyllä aina paras mahdollinen. Täällä on. Tässä on sitten tämmösiä, sanotaanko sitä Kodaks vai miksikin, niin näissä ne on sitten viihtynyt. Täällä on tehty tulet sitten ja nautittu. Tässä nähdään miltä perinteinen vanha hirsi talonsa heillä sitten näytti saamelaisilla, niin täällä on sitten lämmitelty ja keitelty kipannut kahvea ja fiilistelty. Sitten vuorossa jäniskoski, koska miksipä ei. Tässä vähän pääsee tähän mäntymetsään, niin sitten se koski on kyllä nätti. Viimeksi olin täällä jouluna, niin nythän tää on hyvä tämmönen puolen vuoden uusinta katsaus. Juutuan polku. Niin, museosta vielä, missä äsken olin, niin lopputuloksena todella hieno paikka. Tykkäsin, että oli tuotu luontoa hyvin esille ja näitä eläimiä, kaloja, marjoja, ruskaa, kaikenlaista. Se on asia, mitä pitää kunnioittaa ja säilyttää kans tuleville sukupolville. Koskelle saapuminen. Outoa, kun ei ole pakkasta, kun on viimeksi ollut täällä, kun on ollut niin kylmä. Aika nätti. Nätti paikka, niin kesin kylmä. Siinä se virtaa huolaanaan. Kova on pohjalla. Tykkään kyllä. Sitten mä otan seuraavaksi stillikuvia ja takaisin autolle. Kävin Saarisella syömässä poronkäristystä ja ajattelin, että jaa, mitäköhän sitä taas tekis. No, paikathan on kiinni, joten maisemakuvien perään. Ajattelin, että en ole ikinä ollut nää tämmössä, niin mä lähden tämmöselle ilta-ajelulle tämmönen 500 kilsan lenkki käymään katsomaan, että elin. Tässä tuossa oli 190 kilsaa per suuntaan ja vähän kiertelyä, niin katsomaan, millainen paikka on nää tämmö, niin mikäs siinä. Tää on parasta aikaa tässä niinku yöllä ajella, niin katsoa jos sais vaikka jotain maisemafotoa tai jos näkyy se tai villieläimiä kivasti.
viimeisessä talossa. Ja sit voi lisätä taas listaa, että on ajanut tota reitin sitten Näätämöön. Että se on taas yksi uusi tienpätkä. Tää tota ajoin tossa Ivalon ja Inarin ohi ja sitten tää reitti kääntyy tota tässä kohta puoliin sitten oikeelle. 165, Näätämö 119, Sevettijärvi 88. Sitten tsekkaamaan. Saapuminen Sevettijärvelle ekaa kertaa elämässä. Tää näyttää aika semmoselta pieneltä kylältä. Lapland Wilderness Challenge. Näyttää olevan aika hyvin autoja täällä. En tiedä mitä ne duunaa, onks se niinku suunnistus tai jotain. Pysähdyin täällä Sevettijärvellä tota tauolle tota tämmöselle harjureitille. Katsotaan millainen tää on. Ainakin on kaunista. Yöalusta kello nyt on ollut jotain kahden aikaa. Ja on tosi valosaa ja kaunista. En yhtään tiedä millainen tää harjupolku täällä on, mutta siinähän se selviää. Nyt katsotaan millainen tää. Okei, aika makea. Tänäkin. On nyt harjuja toki tullut nähtyä, mutta hyvä taukoliikunta tässä samalla. Ja Näätämö lähenee enää joku 7 kilsaa matkaa. Näätämöön saapuminen. Täällä on tota joitain palveluita. Katsotaan. Marketti. Näätämö paikallinen. Tankkauspiste. Siinä on paikallinen K-marketti. Sitten on joku näätämöläinen supermarketti. Nude One Market. Siinä on tollanen. Siellä on postin automaatti. Siitä on joskus sanpostia. Täällä on tota Näätämö Pub. Drink, coffee, beer, finger food, wings. No, hiukan nihkeän näköinen. En tekee kritisoiva, mutta sit se vähän näyttää. Valtakunnan raja on tossa edessä. Siinä se on. Valtakunnan raja. Tuolla alkaa sitten Tromsa ja Finnmarkun lääni. Mutta mä käyn nyt takaisin ja lähden Inariin nauttimaan. Tässä on vielä Suomen kyltit. Suomi, Suoma, Finland. Hyvää huomenta Kiilopäältä ja nyt olisi vuorossa sitten lähteä fillaroimaan. Katsotaas, mikä herkku täältä auton kyydissä on nyt seikkaillut aika pitkän matkan.
Tadaa, siellä se on. E-Fatbike. Kyllä, valmiina seikkailuun, ei muuta kuin alkaa valjaiden irrotus ja sit mä lähden pyöräilemään. Sitten lähdetään lenkille katsoa, miten se pelittää. No niin, pyörä on päässyt hyvin liikkeelle ja nyt täällä kiilopäällä katsomassa millaisia maisemia. On outoa, kun ei tuule yhtään ja on ihan semmonen lämmin kesäkeli. Eli pakko ottaa vaan teepaita päälle ja lähteä tänne fiilailemaan. Tää on niinku aika crazy makee mesta. Aattelin, että tonne huipulle menis kattoo, miltä siellä näyttää ja sellaista. En tutkinut niin hyvin polkuja, etten tiedä kumpi menee paremmalle reitille, mutta käyn sitten vaikka molemmat fiilistelemässä. Au. Tankavaaraa kattoo, jos mä pääsisin kultaa huuhtomaan, voi toki olla, että et kun ei ole varattu, että on täys, mutta why not try it. No niin, tää on sitten kulta paikat taas. Löytyy. Ei uskoisi, että ollaan niinku Lapissa, kun näitä kattelee. Kattokaa nyt mestä. Huudonta paikka. Tässä virtaa tommonen paikka ja täällä maaperässä on sitten kultaa. Tankavaran suurin kultahippu. Se on ollut kyllä valtava. Täällä sitten huudutaan. Kaikkihan ne on meillä mainostanut, se on joku semmoinen YouTubeen laittele tai jonnekin mitä vaikka. Siinä ei paljon ollut, mutta pantiin se tuohon vaskuolin pohjalle. Noin. Sekin jotain. Joo, kyllä. Oikein väristä. Joo. Ja otetaan se talteen näin, eli avataan putki, kuivataan se, niin pannaan vähän sylkeä ja painetaan voimakkaasti. No nyt tossa ne hiput. Ja huuhdotaan tuohon. Äsken oli pahmanillens jo putki kädestä ja sitten veden avulla. Joo. Otetaan ja katsotaan, että on lähtenyt. Tuossa on muuten vielä jäi muutama hippu, että tämä on syytä tehdä huolellisesti. Hello, do you want cold panning? Yes. Okay, so we can go together and we do it in English and Finnish, yeah. if it, okay. This is Lapland, not the Disneyland, okay? Okay. Sä voit ottaa kans kengät. Laittaa sitten omat kengät sinne samalle paikalle, niin saa palautua. And please put them the same place the back where you take the shoes. Put on your shoes in the same place where you take the shoes. So
four times 14 euros is okay. Niin, siitä lähtee. Ivalonjoki pän. Traditional old. Old traditional pän, what we are using. In old times, but normally we are using the claim in the plastic ones. They are better, but this is good for practice. Okay. No niin, sitten on laitettu noin tuohon vaskooleen ja katsotaan mitä tää tapahtuu sitten. Heavier than sand, so when we do the whole process, the everything which is heavy, it's going down and then we can wash all light sand away. But you must be careful because it's so tiny piece cold, so. Okay, I take some sand away. Don't start on the water. Okay, first, under the water I do this a little faster, okay? Maybe it takes for you a little more time. Okay, first you mix the sand, wash the stones, big ones, no sand, take it away. Do this very careful and very hard, okay? Like this, get all mat away. Use lot of water, so it helps you when you do it all the time under the water, okay? Then next, you shake it. So the sand stay in the pan. You only shake and then everything heavy is going down. So shake it good. Don't do like this, it doesn't work like this. And then you start wash out the sand like this. Five or six times you can do it like this. And then big stones, water, take it out, shake it and wash. But all the time with water, don't do like this, don't do like this, okay? It's not so easy to like this left. Yeah, okay. The first one can, because it's not so easy. No, let's see if I have any gemstone. You have something big ones, it's here, the gold. Okay. But now, I know I don't have any big ones, but maybe some small. So, I must clean this very, very careful. Everything out, let's see. The idea is that you take everything out, but it looks this pan is matti, eli koukivi, se voit ottaa vaikka jonnekin talteen tuonne penkille. Ja nyt sitten ihan tää loppu, tämmönen alistava liike ja nyt se tehdään kyllä mieluummin muovivaskoilla, tää on oikein kunnon putsaus, tää on vähän liukas tää pelti, mutta mä nyt näytän tän loppuvaiheen. Joo. Siellä on muutama hengetön, aivan pieni tuolla, mutta tää niinku näyttää kuinka painavaa kulta on, että se oikeasti pysyy tuolla aika jännä vaskoolissa, vaikka ei välttämättä aina uskoisi. Hetkinen. Nyt sitten on se, että kun me levitetään tää hiekka, niin tää pelti, tää on vähän huono, mutta tuolla on esiin. Laitatko itse sen putkeen, eli sitten kuivaat sen sohlemen, vai laitetaanko, sulla on putki taskussa? Tai ei ole sitä putkea. Ei ole putkea, ainakin mä antanutkaan. Okei, no mä tuon sulle putken, niin saat. Okay. Vannaanko näytösluomukset, laitanko mä sen sinne? Sä voisit laittaa. Okei, okay. Okay. Putki auki. No niin, löydöksiä. Sohlemi kuivaksi. Kuivaksi, vähän sylkeä ja siellä on, siinä on ilmeniittiä. Eli tuommoista mustaa hiekkaa ja siinä on paljon hippua, putki tukkoon. Ja katsotaan lähtikö lähti, katsotaanko muuta. Ei tainnut olla. Ja tää oli sitten kun ihmissormi kosketti ensimmäisen kerran
muutama 100 miljoonaa vuotta vanhaa kultaa. Wow. Täällä se on nyt putkessa. Nice. Siinä on kiinni. Ei muuta kuin hakemaan hiekkaa. Tämä oli vähän entisiä. Entisiä oli. Papa, come to Vida Betro. Kuvaa hommaa se on ja kuinka vähän monesti löytyy. Että niin se on tiukassa, että ei tällä elää. Tämä on niin kuin harrastustoimintaa. Ja konekaivajat sitten, ja nyt löytää sitten enemmän. Ehkä huuhdontakultaa koko Lapista löytyy 5-10 kilometriä kesän aikana. Että ei pääse isoille tuntipalkoille yksittäin. Mutta tilipäivä. Come with the river, in the Silver River. The name of the river is Silver River. Yeah. And this comes from the river. Okay. Looks really nice. Yeah. Beautiful. Yes. Mach aber Jona gleich was. Tuo on liukas toi, niin toi näitä nyt käytetään silloin, kun halutaan puhistaa. Niin. Sitten tuossa oli kilpavasko, oli tuolla toi musta, se on tää lettupannu. Silloin kun lähdetään kisaamaan, se on tuolla matkalla. Siltä se vähän näyttikin. Joo, se on semmoinen, millä mennään omalla tekniikalla tosi nopeasti. Mutta täältä löytyi sulle hippu. Useimpikin ainakin yksi tommonen. Wow. Nyt lähdetään tähän putsata. Tää on kyllä tarkkaa työtä. Joo. Tääkin on niin, niin mitään, että se lähtee tuulen mukana. Kyllä tää, mutta kulta on yllättävän painavaa, mutta tässä on tietenkin se, että oikein pienet menee, että se pitäisi sitten keittää kuivaksi tää ja sitten puhaltamalla. Pyhän kasteen putoukselle kattomaan. Thank you.
lähtö, katsotaan mitä se maisemia julma pelkyssä. Se tuo punainen pläntti. Niin siinä on tosiaan peurahahmo. Sitten se yläpuolella on tikkukko kolmiopäinen. Ja peurahahmo tällä vasemmalla puolella on toinen tikkukko kolmiopäinen. Ja niin kuin näkyy, niin mulla on ajan saatossa aika hyvin kulunut nämä. Ikäänhän näillä on semmonen 4000 vuotta. Tämä kolme on tehty tähän sen takia, kun on ennen aikaa pitänyt tätä kanjonia, niin metästysalueena. Ne on ajanut riistaa tuolta kallion päältä tähän niin kuin jään päälle ja tuohon rantakivikkoon. Ja sitten kun ovat saaneet, niin ovat laittaneet tuohon merkille, että hyppään metästysmaata ja niin kuin heidän metästysseutua. Oulun latvavesi. Tätä sanotaan Peron kirkoksi. Se on ennen tähän eteen on pysähytty ja tuosta on kiivetty tuonne ylös ja käyty laittaa nimet vieraskirjaan. Tää ei oo enää semmoseen 10-15 vuoteen, niin se on jäänyt vähän historiaa. Että pari vuotta minua vanhempi. Sehän oli mahtavaa. Se on hyvä, että olette tykänneet. Kyllä. Ja ei muuta kuin tervetuloa uudelle. Mielellään, kiitoksia. Risteily oli mielenkiintoinen julmaelkyssä, oli kiva nähdä kalliomaalauksia. Ja nyt kotimatka on edennyt Koliin, jossa haluan ikuistaa tietysti auringonlaskun ja auringon nousun. Täällä nyt ei ole yöttömän yön aurinkoa, mutta se voisi olla muuten kauniin punainen toivottavasti. Kello on 22.26 ja aurinko alkaa mennä koko ajan alaspäin, osuu kuun latvoihin. Katsotaan. Kolille kattoo auringonlaskuun, eli muutama rappunen ylös. Sehän menee iisisti. Suomalaista kauneutta. Ai että. Aurinko hellii tuolta.